No niin, tervetuloa tähän Lähiöilta Malminkartanossa ohjelmaan ja tosiaan niin nyt on Turpo osa 7 ja energiapolitiikka tämän päivän aiheena. Ja vanhaan tuttuun tapaan niin käydään läpi vähän näitä meidän aikaisempia lähetysten aiheita ja ensimmäinen lähetys lähetettiin 27.2. ja tuolloin yllätys yllätys aiheena turvallisuuspolitiikka ja Ukrainan konfliktin välittömät vaikutukset Suomeen. Sitten seuraava lähetys, Turpo-osa 2. Siinä käsiteltiin pakotteita ja listausta Venäjällä toimivista suomalaisyhtiöistä. Kolmas Turpo-osa käsitteli Ukrainan sodan vaikutuksia talouteen, ruoantuotantoon ja energiahuoltoon. Ja Turpo-osa 4 käsittelin huoltovarmuuden tilaa Suomessa ja sitä, että onko syytä olla huolissaan. Ja turvallisuuspolitiikka osa 5, siinä käsittelimme hybridivaikuttamista, mitä se tarkoittaa ja minkälaisia tähän aihepiiriin liittyviä keinoja on jo mitä ilmeisimmin käytetty ja tullaan käyttämään. Ja sitten jatko-osa tälle Turpo-osa 6, eli siinä käytiin vähän tarkemmin läpi sitten esimerkkejä ja mihin kaikkeen tämä asia liittyy ja vaikuttaa. Kuuntelet ja katselet Lähiöiltä Malminkartanossa ohjelmaa. Täällä studiossa Marko Ekvist ja tosiaan niin tuolla chatin puolella voitte lähettää sinne kysymyksiä sitten joko näihin aikaisempiin ohjelmiin liittyen tai sitten tässä tällä kertaa meidän aiheena olevaan energiapolitiikka-ohjelmaan. Ja tämä on suora Twitch-lähetys ja näkyy tuolla minun Twitch-kanavallani twitch.tv/Marko Ekvist. Ja nämä lähetykset ovat sitten audiotallenteina kuultavissa tuolla Radio Vapaa Helsingin nettiradiossa ja sitten podcast-alustoilla Spotifyssa, Radio Publicissa ja Googlen podcast-palveluissa. Ja tässä on sitten nuo QR-koodit näihin kuuntelu- ja katselualustoille. Ja tosiaan niin 24.2. Euroopan turvallisuustilanne muuttui kertarysäyksellä. Venäjä aloitti sotatoimet tuolloin Ukrainassa. Ja käydään vanhaan tuttuun tapaan läpi hieman menneen viikon tapahtumia ja keskeisiä asioita, joita nyt sitten tässä viikon varrella keräilyt tähän koosteomaisesti. Ja nyt tosiaan tuossa tiistaina uutisoitiin, että Suomi valmistelee päätöstä venäläisdiplomaattien karkotuksesta. Ja hypätään tuonne torstai 7.4. Uutisointi tuolla Tekniikka- ja talouslehdessä 7.4. niin venäläiset netin käyttäjät turvautuvat etenevissä määrin erilaisiin kiertokeinoihin päästäkseen käsiksi länsimaisiin uutislähteisiin. Bleeping Computer kirjoittaa, että netin käyttäjät Venäjällä pyrkivät hankkimaan tietoa erityisesti brittiläisistä, ranskalaisista ja amerikkalaisista uutislähteistä. Samaan aikaan Venäjän viranomaiset vaikuttavat olevan haluttomia eristämään maata täysin internetistä, kuten he ovat aiemmin uhonneet tekevänsä. Lisäksi sensuuritoimenpiteet kärsivät laatuongelmista ja suomeksi sanottuna siis vuotavat. Venäjän sotilaallinen erikoisoperaatio Ukrainassa on saanut aikaan sen, että maan ladatuimmat sovellukset maaliskuussa ovat liittyneet tavalla tai toisella sensuurin kiertämiseen. Ladatuimpien sovellusten joukossa on niin VPN-palveluita, Telegram-pikaviestin kuin Cloudflaren oma työkalu Warp, joka ohjaa käyttäjien liikennettä yhtiön omien palvelimien kautta. Warp estää myös liikenteen seuraamisen operaattoritasolla. Näin uutisoi
tekniikka ja talous ja heillä lähteenä tuo Bleeping Computer. Sitten torstaina uutisointi. USA sanoo tuhonneensa Venäjän kybersotaoperaation. Yhdysvaltain oikeusministeriö ilmoitti purkaneensa kookkaan Kyklops Blink-bottiverkon, jota Venäjän tiedustelupalvelu GRU alaisuudessa toimiva hakkeriryhmä Sandworm aikoi käyttää operaatioihinsa. Venäjän hallitus on äskettäin käyttänyt vastaavaa järjestelmää hyökätäkseen ukrainalaisiin kohteisiin, sanoi oikeusministeri Merrick Garland. Ja sitten perjantaina tosiaan vahvistushan sieltä tuli ja näin Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski piti puheen Suomen eduskunnalle. Ukrainan presidentti Zelenski vaati enemmän painostusta Venäjää kohtaan. Hän toivoi yhdessä Britannian pääministeri Boris Johnsonin kanssa järjestetyssä tiedotustilaisuudessa, että muiden maiden tulisi seurata Iso-Britannian esimerkkiä. Hän myös toivoi tiukempia energiapakotteita Venäjälle. Ja tämä tosiaan uutisointina lauantaina 9.4. tuolloin Britannian pääministeri Boris Johnson teki pikavisiitin Kiovaan. Ja tässä on nyt sitten jostain syystä tuo tekniikka talous edelleen lähteenä, mutta tässä olen käyttänyt lähteenä Ylen nettisivuja. Sitten sunnuntaina, eli tänään 10.4. Britannian sotilastiedustelun mukaan Venäjä on kärsinyt niin paljon miestappioita, että se haalii nyt lisäjoukkoja kotiutetuista sotilaista ja Transnistriasta. Sotilastiedustelun mukaan Venäjä on kärsinyt niin runsaasti miestappioita, että se joutuu turvautumaan poikkeustoimiin saadakseen yksiköt taisteluvahvuuteen. Venäjä yrittää saada takaisin palvelukseen armeijasta vuoden 2012 jälkeen kotiutettua henkilöstöä, tiedustelu kertoo. Lisäksi Venäjään tukeutuvalta Transnistrian alueelta yritetään värvätä sotilaita. Transnistria kuuluu virallisesti Moldovaan, mutta se on käytännössä irrottautunut ja Venäjän valvonnassa. Tässä lähteenä Yle. Sitten samalle päivälle tänään tuossa aamusta katsoin näitä uutisointeja. Kiovan länsipuolelta on löydetty uusi joukkohauta, kertoo paikallinen aluepäällikkö. Putsovan kylästä Kiovan länsipuolelta löydettiin siis tämä joukkohauta ja Putsova kuuluu Dmytrikvan alueeseen, jonka aluejohtaja Taras Didyh kertoi Ukrainan televisiossa hautalöydöstä. Didyhin mukaan uhrien tarkkaa määrää ei vielä tiedetä, mutta heitä on kymmeniä. Hauta oli paikallisen huoltoaseman vieressä. Uutistoimisto Reutersin mukaan Putsovan alueelta löydettiin uhreja jo huhtikuun alussa. Reuters ei voi vahvistaa uusia tietoja. Putsova ja sen halki kulkeva valtatie olivat maaliskuun lopulla useita päiviä sodan etulinjassa. Ja Ukraina kuuluvan Luhanskin alueen johto pelkää Venäjän suurhyökkäystä. Venäjän sanotaan kokoavan joukkoja lähialueille. Ja tosiaan luottoluokituslaitos S&P on laskenut Venäjän ulkomaisten luottojen luokituksen tasolle SD, ja sehän sitten merkitsee osittaista maksukyvyttömyyttä. Ja tässä Yle-lähteenä ja Britanniasta uutisointi: Venäjän vetäytyminen Pohjois-Ukrainasta paljasti siviileihin kohdistuneet hyökkäykset. Venäjän poistuminen Pohjois-Ukrainasta on jättänyt jälkeensä todisteita joukkohaudoista, panttivankien käytöstä ihmiskilpinä ja siviili-infrastruktuurin miinoittamisesta, kertoo Britannian puolustusministeriö päivittäisessä katsauksessaan. Ja katsotaan, tässä on sitten tuon Britannian puolustusministeriön päivittämä kartta, ja kuten tästä nyt sitten näkyy, niin tosiaan pohjoisesta sitten venäläisjoukot ovat vetäytyneet, mutta siellä nyt edelleen pommitukset jatkuvat. Ja tässä on nyt sitten Ukrainan puolustusministeriön julkaisema listaus
venäläisten hyökkäjien kokonaistappioista aina sodan alkamispäivästä lähtien. Ja tosiaan niin tämän mukaan siis 19 100 menehtynyttä sotilasta. Ja nyt mennään sitten tähän päivän aiheeseen, eli turvallisuuspolitiikkaan liittyvään energiapolitiikka-osaan. Ja katsotaan, tarkoitus ei ole nyt aivan käydä läpi yksityiskohtaisesti, mutta kuitenkin siltä osin, että saadaan jonkunlainen kokonaiskuva siitä, että miten tämä energiapolitiikka ja nimenomaan meillä täällä Suomessa, miten se liittyy nyt sitten tähän kokonaisuuteen ja mitä asioita pitäisi nyt sitten meidän hallituksemmekin ottaa huomioon, kun näitä jo tehtyjä päätöksiä sitten pitäisi hieman muutella. Mutta mennään tähän itse aihepiiriin ja mitä sitten tarkoitetaan energiapolitiikalla. Energiapolitiikka on valtion päätös tavoitteista energian käytön ja tuotannon suhteen sekä erilaisia lainsäädännöllisiä ja verotuksellisia keinoja ja tukia, joilla turvataan energian saanti ja ohjataan energian hallintaa, tuotantoa, jakelua ja kulutusta. Energiapoliittiset tavoitteet ja keinot vaihtelevat äänestäjien mielipiteen ja sitä kautta puolueiden valtasuhteiden sekä taloudellisen tilanteen ja teknologisen kehityksen mukaan eri aikakausina. Ilmastopolitiikka on nykyään olennainen osa energiapolitiikkaa. Suomessa energiapolitiikasta vastuussa on työ- ja elinkeinoministeriö, jonka keskeisiä tehtäviä energiapolitiikassa ovat uusiutuvan energian ja energiatehokkuuden edistäminen, energiamarkkinoiden ja toimitusvarmuuden kehittäminen sekä ydinenergian sääntely. Ministeriölle kuului myös ilmastopolitiikan kansallisen valmistelun ja toimeenpanon yhteensovittaminen sekä päästökaupan toimeenpano. Työ- ja elinkeinoministeriö laatii muutaman vuoden välein energia- ja ilmastostrategian, jonka uusin versio on laadittu vuonna 2016. Ja tähän nyt sitten kommenttina, että kohta puolin ehkä valmistumassa energia- ja ilmastostrategiassa on otettava huomioon Ukrainan kriisi ja sen seurannaisvaikutukset ei pelkästään Suomen, vaan koko EU-alueen energiapolitiikan päälinjauksia. Ja näin pitäisikin sitten tehdä. Siellä on nyt sitten valmistunut näitä taustaselvityksiä ja niidenkin osalta sitten nämä päivitykset kyllä pitäisi tehdä, koska tämä tilanne on muuttunut varsin merkittävästi. Tässä on nyt sitten vastuuhenkilöksi tähän energia- ja ilmastostrategian valmisteluun niin merkitty Magnus Cederlöf ympäristöministeriöstä ja tuttu nimi. Magnus on minun entinen kollegani tuolta Suomen ympäristökeskuksen ajoilta. Ilmasto- ja energiastrategian sekä keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelman valmistelun tueksi toteutettiin laaja valtioneuvoston tutkimus- ja selvittämistoiminnan rahoittama taustaselvitys. Hiilineutraali Suomi 2035. Ilmasto- ja energiapolitiikan toimet ja vaikutukset. Ja tämä hanke siis Hiisi-hankkeena tunnettu ja sen koordinaattorina toimii Teknologian tutkimuskeskus VTT ja siinä on sitten mukana muita toimijoita tutkimuspartnereina Suomen ympäristökeskus, Luonnonvarakeskus, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja Pellervon taloustutkimus. Ja samoin tässä nyt valmistellut taustaselvitykset tulisi tosiaan korjata tämän hetken tilanteeseen ja päivittää vastaamaan todellisuutta. Ja uskoisin, että näin varmaan tullaan tekemäänkin, että saadaan sitten oikeanlainen kuva siitä, että missä mennään tällä hetkellä. Noin, mennään eteenpäin. Vuoden 2021 lopussa käynnistettiin ministeriöiden yhteisesti rahoittamana jatkoselvitys päätettyjen toimien vaikutuksesta kasvihuonekaasupäästöjen vähenemiseen
ja energiataseisiin sekä kansantalouteen. Raportti julkaistiin helmikuussa 2022. Ilmasto- ja energiastrategiaa valmistellaan valtioneuvoston yhteisenä projektina, jossa ovat mukana työ- ja elinkeinoministeriön lisäksi ympäristöministeriö, liikenne- ja viestintäministeriö, maa- ja metsätalousministeriö sekä valtiovarainministeriö. Lisäksi hyödynnetään laajasti ministeriöiden alaisten virastojen asiantuntemusta. Strategiatyötä koordinoi ilmasto- ja energiapolitiikan ministerityöryhmä. Strategian sisältö valmistuu alkuvuonna 2022. Ja sitten tästä jatkoselvityksestä vielä vähän tarkemmin tietoja, eli tämä jatkoselvitys tarvittiin, koska hallituksen budjettiriihessä syyskuussa 2021 hyväksyttiin joukko uusia ilmastokirjauksia. Samalla sovittiin, että tutkimustahot ja ilmastopaneeli arvioivat keväällä 2022 ilmastokirjausten ja toimien riittävyyttä Suomen ilmastotavoitteiden kannalta, jotta tiedetään paljonko uusia toimia pitää päättää vielä myöhemmin. Näiden arviointi ei ollut ajallisesti mahdollista valtioneuvoston kanslian tilamassa VN-TEAS-hiisiselvityksessä, jonka tulokset julkaistiin 1.12.2021. Ja kommenttina tähän, näin ollen nyt tarvitaan mielestäni uusi jatkoselvitys, jossa otetaan paremmin huomioon esim. Turpeen energiakäyttö ja ylipäänsä omavaraisuuden lisääminen kautta ylläpitäminen muuttuneessa tilanteessa. Tilanne on täysin muuttunut 2 kuukauden takaisesta, jolloin nämä hiisiselvitykset valmistuivat. Keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelma laaditaan kerran vaalikaudessa ja se sisältää toimenpideohjelman päästökaupan ulkopuolisten sektoreiden eli niin sanotun taakanjakosektorin päästöjen vähentämiseksi. Se kattaa siis liikenteen, rakennusten erillislämmityksen, työkoneiden ja jätehuollon päästöt, osan maatalouden päästöistä sekä niin sanotut F-kaasut. Nyt valmisteltava suunnitelma laaditaan siten, että se vastaa hallituksen tavoitteita saavuttaa hiilineutraali Suomi vuoteen 2035 mennessä. Tämän KAISU-hankkeen aikataulu on sellainen, että sen tulisi olla valmis siis 30.4.2022. Ja kuten noissa aiemmissakin selvityksissä, niin myös tämän osalta tarvitaan lähtötietojen osalta päivitys. Ja mennään nyt sitten näihin sellaisiin taustatekijöihin, ja tässä kohtaa nyt sitten haluan tuoda esiin tämän sähkön hinnan, joka nyt sitten on ollut noususuunnassa jo pidemmän aikaa, ja nyt sitten tämä Ukrainan sota entisestään niin mahdollisesti aiheuttaa sen, että joihinkin toimiin pitää ryhtyä sitten, että saamme sitten jatkossakin edullista sähköä myös tässä nyt kevään ja tämän loppuvuoden osalta. Mutta katsotaan nyt ensin, että miten tämä sähkön hinta muodostuu. Sähkön hinta perustuu kilpailussa avoimessa sähköverkossa kysynnän ja tarjonnan tasapainoon. Monesta muusta hyödykkeestä poiketen sähkön kysynnän ja tarjonnan jatkuva hetkittäinen tasapaino on välttämätön jo sähköverkon teknisen toimivuuden kannalta. Tämän vuoksi hinta voi painua ajoittain jopa negatiiviseksi. Usein loppukuluttajan sähkön hinta on vakioitu jollakin tavalla, ja sähkön todellinen nopeasti vaihtuva hinta koskettaa suoraan vain sähköpörssin toimijoita. Sähkön pörssihinnan määräytyminen Pohjoismaissa perustuu 4 markkina-alueella: Suomi, Norja, Ruotsi, Tanska, tapahtuvan energialähteiden, vesivoima, ydinvoima sekä voimapolttoaineet, kivihiili, öljy, maakaasu tuotantoon ja niihin liittyvien päästöoikeuksien sääntelyyn, sähkön kulutukseen sekä markkinapsykologiaan. Sähkön pörssihinta ei kuitenkaan ole sama kuin sähkön loppukuluttajan sähköstään maksama hinta. Pohjoismaissa tukkuhinta, niin sanottu spot-hinta, muodostuu Nord Pool-sähköpörssissä.
Sähkön markkinahinta määräytyy kunkin hetken kalleimman tarvittavan varavoimalaitoksen rajakustannuksen mukaan. Pitempiaikaisessa vaihtelussa vesivarantojen tila on merkittävä. Vuotuiset vesivarannot voivat heilahdella peräti 60 terawattituntia vuosittain. Kauppalehden mukaan jatkossa sähkön hinnan ja vesitilanteen välinen yhteys heikkenee. Kesällä 2009 pohjoismainen sähköpörssi Nord Pool ja Saksan sähköpörssi EEX liittyvät yhdeksi markkina-alueeksi. Kalliimman eurooppalaisen sähkön pelätään nostavan hintoja Pohjolassa. Ainakin pidemmällä aikavälillä hintatason ennustetaan yhdentyvän Euroopan kanssa. Ruotsin kilpailuviraston mukaan sähköntuotanto on Pohjoismaissa keskittynyt liian harvoille tuottajille, jotka omistavat yhdessä suuria voimaloita. Yhteisomistus mahdollistaa tuotantomäärien ja markkinahintojen ohjailun. Kun kilpailun puuttuessa hinta määräytyy kalleimman tuotantomuodon mukaan, tuotantojärjestelyillä voidaan varmistaa markkinahinnaksi maksimi. Tähän perustuu sähköyhtiöiden suuret voitot, koska fossiilisten polttoaineiden päästöoikeudet nostavat kivihiilen tuotantohintaa. Tässä järjestelmässä ne samalla nostavat siis yritysten voittoja kaikista energiamuodoista. Ja tähän asiaan liittyen siis Suomessa Matti Purasjoki teki KTM:lle selvityksen syyskuussa 2006. Sen sanoma oli sama kuin Ruotsin kilpailuviraston. Purasjoki ehdotti Fortumin hallitsevan markkina-aseman rajaamista. Hän ehdotti uutta valtion yhtiötä ja suurten voimaloiden yhteisomistuksen kieltämistä. Fortum omistaa yhdessä ruotsalaisen Vattenfallin ja saksalaisen E.ONin kanssa ydinvoimaloita Ruotsissa ja venäläisten kanssa ydinvoimaa Venäjällä. Ruotsin kilpailuvirasto pitää harkinnan-arvoisena myös Vattenfallsin pilkkomista useiksi yhtiöksi, jolloin tuotanto, sähkönsiirto ja myynti eriytettäisiin. Tämä siis tieto tuolta Wikipediasta. Noin, ja mennään sitten tähän polttoaineiden hinta-asiaan ja ylipäänsä sitten Venäjän näihin tuloihin öljystä ja maakaasusta. Ja tosiaan niin Venäjä saa tuloja reilusti yli 400 miljoonaa euroa päivä. Länsimaat ovat siis tukeneet Putinin sotakoneen rakentamista reilun 20 vuoden aikana lähes 3500 miljardin euron verran. Tämä siis kumulatiivinen summa öljyn ja kaasun myynnistä. Ja maailman valtioista Suomi oli vuonna 2020 kahdenneksi suurin raakaöljyn tuoja Venäjältä. Tuonnin arvo lähes 3 miljardia euroa vuodessa. Sitten muut maat tässä kärjessä on siis Kiina 23 miljardia euroa, Alankomaat 9,4, Saksa 6,3 miljardia, Etelä-Korea 5, Puola 4, Italia 3,7, Valko-Venäjä 3,5. Ja tämä tosiaan niin tässä tietolähteenä Talouselämä 9.4. Raakaöljyn Brent-hinta on yli $100 tasolla. Venäjän raskaamman ja rikkipitoisemman Uralsin hinta on tällä hetkellä noin $70 barrelilta. Venäjän valtiontalouden kantokyky on laskettu normaalitilanteessa sen varaan, että öljyn barrelihinta on 42 ja $45 välillä. Ja tässä välikommenttina, että näin ollen mikäli haluttaisiin aidosti vaikuttaa Venäjän kykyyn rahoittaa Ukrainassa käytävää sotaa, niin kaikkien maiden tulisi lopettaa öljyntuonti heti huomenna. Tosin tämäkään temppu ei yksistään taida riittää tässä tapauksessa. Tarvitaan muitakin keinoja. Venäjän maakaasusta ja erityisesti putkikaasusta saadut vientitulot jäävät maassa öljytuloja selvästi vähäisemmäksi. Viime vuoden putkikaasusta saadut vientitulot olivat noin 55 miljardia euroa ja vastaavasti vuonna 2020 tuloja kertyi Venäjälle 26 miljardia. Venäjä on kerännyt Putinin valtakaudella putkikaasutuloa kaikkiaan noin 900 miljardin euron edestä. Venäjä on myös myynyt nesteytettyä maakaasua
LNG:tä vuodesta 2009 lähtien maan tulovirrassa sillä on vähäisempi osuus. Viime vuonna LNG-viennin arvo oli 7,3 miljardia ja kumulatiivisesti maa on vienyt LNG:tä 61 miljardin euron arvosta. Maakaasun ja öljyn osalta vaihtoehtoina olisivat tuontikiellot tai määrärajoitukset. Tuontitullit olisivat ehkä parempi vaihtoehto, koska tällöin osa näistä saaduista tuloista voitaisiin kanavoida Ukrainan tukemiseen ja edelleen jälleenrakentamiseen. Toisin sanoen Venäjä maksaisi näin tekemänsä tuhotyöt Ukrainassa. Epävarmuutta näihin keinoihin tuo toki se, että kuinka moni maa ottaisi näin järeät toimet käyttöönsä. Maailman suurimmat öljyvarannot ovat Venezuelalla 17,5% koko maailman varannoista. Seuraavina tulevat Saudi-Arabia 17,2%, Kanada 9,7%, Iran 9,1% ja Irak 8,4%. Venäjä on listan 6,2% osuudella. Öljyn tuottajana Venäjä on toiseksi suurin Yhdysvaltojen jälkeen. Venäjän raakaöljyn päivätuotanto on 10 800 000 barrelia, Yhdysvaltojen 12 100 barrelia. Ja tässä lähteenä PP Trading Economics ja tämä on viitattu tuolla Talouselämä artikkelissa 9.4. Ja tosiaan niin maakaasun tuotannon ja kulutuksen tulisi olla jollain tavoin tasapainossa, mikäli kulutusta ei ole, eli Eurooppa päättäisi lopettaa kaasun tuonnin Venäjältä, niin Venäjän on turvauduttava soihdutukseen ainakin siksi aikaa, jolloin kaasukenttien venttiilit saadaan toimimaan ja tuotantoa rajoitettua. Ymmärrykseni mukaan ei ole aivan helpoin tehtävä arktisen alueen kaasukentillä. Soihdutusta tapahtuu muutenkin, mutta lisääntyvissä määrin, mikäli tähän vaihtoehtoon päädyttäisiin. Tämän toiminnan johdosta myös suuria määriä metaania vapautuisi ilmakehään. Ja tosiaan niin metaani on lähes 100 kertaa voimakkaampi kasvihuonekaasu kuin hiilidioksidi. Ja tuolla Maailmanpankin nettisivustoilta löytyy tämä tieto, eli tästä soihdutuksesta aiheutuu siis noin 400 miljoonan tonnin hiilidioksidiekvivalenttipäästöt vuositasolla, ja tämä sisältää myös sitten tuon metaanin osuuden. Näin, tässä tällä kertaa tämä Lähiöilta Malmikartanossa ohjelma, ja tässä oli tosiaan tarkoitus vähän taustoittaa, että minkälaisia vaikutuksia tai millä volyymilla sitten eri osapuolet tässä toimivat, ja tosiaan nyt sitten Suomenkin osalta on ensiarvoisen tärkeää, että nyt hyvin pikaisesti keskitytään sellaisiin toimiin, jotka nimenomaan tukevat Suomen omavaraisuutta energiahuollon suhteen. Ja tämä on nyt sitten sillä tavoin myös että kun nämä asiat tehdään pakotetusti, niin niihin varmaan sitten suhtaudutaan myös hyvinkin vakavasti. Ja tässä ei nyt sitten ainakaan itselleni tule enempää sellaisia tekijöitä mieleen, jolla tähän asiaan voitaisiin vaikuttaa, mutta tosiaan maakaasu on hyvin merkittävässä asemassa ainakin tuolla Keski-Euroopassa ja sen suhteen nyt tuon edellä esitetyn esityksen pohjalta, niin se ei ole niin fataali sitten niin kuin Venäjän talouden kannalta kuin sitten tuo öljyyn liittyvä rajoitus tai toimenpiteet, joita voitaisiin tehdä. Ja tältä osin niin varmaan jatkan tässä energiateemassa ja ehkä silloin saamme tietää tarkemmin, että minkälaisia päätöksiä sitten on tehty tuolla eri puolilla maailmaa ja nimenomaan Euroopassa
tämänkin asian suhteen. Kuuntelet Lähiöiltä Malmikartanossa ohjelmaa ja tosiaan täällä studiossa Marko Ekvist. Ja tässä kuvassa näkyy tosiaan nämä tallenteiden QR-koodit, joista sitten näitä aikaisempiakin lähetyksiä pääsette kuulemaan ja katselemaan. Ja nyt sitten tosiaan ensi kerran ohjelmasta sen verran, että näitä nyt sitten joudutaan tämän ajan pitämään näin etänä, mutta tarkoitus on sitten jossain vaiheessa kevään mittaan myös sitten olla ihan tuolla live-yleisön tavoitettavissa tuossa Urputie 1 kerhohuoneella. Ja katsotaan nyt sitten, miten tuo tila on varattu nyt sitten toukokuun aikana, että päästään järjestämään myös sitten näitä tilaisuuksia ja ohjelmia siellä kerhohuoneella. Mutta tällä kertaa minulla ei ole muuta täältä Lähiöiltä Malminkartanossa ohjelmaan liittyen. Nähdään taas viikon päästä sunnuntaina. Kiitos, moi moi.